naisten muotojen maailmaan. Hetkinen, tässä tulee nyt vähän semmoinen niin salateoria-fiilis. Miksi nämä tulee minulle nämä naisasiat? Se on salaliittoteoria, eikö niin ole? Joo, juuri näin niin, mitä sä sanoit. Mutta sehän tarvii silmälaseja tässä tapaa. Joo, ei tarvii. Tämä pitäisi käsi kopeloa. Hei, tulkaa messiin. Jokainen tietää tämän biisin. Ihan saleista. Todennäköisesti, kun ostitte liput, te tiedätte tämän kyllä. Että jos ne on niin hölmöä, että ne ostaa ihan huvikseen. Rakastan EDM:ää, mutta ilta huvina, niin käyn viimeisen konsertin. Toki te rakastatte kaikkia, jos te olette suuri sydämisiä ihmisiä ja ajattelette avarasti, mutta ymmärrätte myös seuraavan syvästi juuri sen tähden, kun olette niin kultivoituneita ja sydämeltäne suuri. Tuo jos mikä oli runoutta, melkein. Tai no ei sit sen. Tää seuraava runo. Ei kyllä ollut, mutta nyt me soitamme runoutta. Joo.